No niin, onneksi olkoon. Sut on valittu vuoden 2014 keskisuomalaiseksi urheilijaksi. Kiitos paljon. Miltä se tuntuu, tämmöinen maakunnallinen palkitseminen ja palkinto? No kyllä se tosi hienolta tuntuu, että Jyväskylässä ja Keski-Suomessa on tosi paljon menestyneitä ja hienoja urheilijoita. Ja kun katsoin tuossa tota listaa, että ketkä on tämän tunnustuksen saanut aikaisempina vuosina, niin kyllä tuntuu hienolta kuulla porukkaa. Miten sä itse arvioisit tuota viime vuotta omalta kohdaltasi? No viime vuosi oli oikeastaan monellakin tapaa tosi hyvä, mutta ehkä hienoin juttu viime vuodessa oli se, että sain murtauduttua sinne arvokisojen finaalitasolle ja toivottavasti pysyn siellä jatkossakin. Joo. Sä en nyt valitettavasti pääse vaan mukaan meidän juhliin, että kerropas nyt vähän, että missä oot tällä hetkellä. No joo, tosi harmillista, etten pääse mukaan juhlimaan, että nyt sattui niin, että mulla on hallikauden avauskisa samana viikonloppuna ja on sitten tuolla Saksanmaalla jo siinä juhlien aikaa. Mites kesä lähestyy, miltäs tuleva kesä näyttää? No ensi kesä on siinä mielessä mielenkiintoinen, että no ensinnäkin siellä on tosi kovat MM-kisat tulossa. Ja toisena olympiarajoja saa tehdä jo ensi kesästä lähtien, niin odotan kyllä tosi mielenkiinnolla ja ihan kovin odotuksi. Meillä on täällä sali täynnä tällä hetkellä urheiluväkeä ja haluaisitko lähettää jotain terveisiä vielä heille? No oikein mukavaa juhlailtaa teille sinne ja toivottavasti on joku toinen vuosi vielä mukana juhlimassa teidän kanssa.